Jakokulma osa 4. Aiheena jakojäännös. Tämä onkin viimeinen aihe meillä tässä sarjassa ja oikeastaan se opittava asia niin tulee tässä ihan lopussa. Lähdetään laskemaan tuttuun tapaan. Laitetaan tuolta jaettava jakokulma. Jakaja. Tähän näin. Ja sitten aletaan laskea. 3 menee yhteen, ei kertaakaan. Ja nyt muistetaan, että ei laita tuonne alkuun sitä nollaa. Vaan lasketaan kerralla, että paljonko on 3 jaettuna, 12 jaettuna 3. Sehän on 4. 4 kertaa 3 on 12. Tämän jälkeen vähennetään. Ja vastaus on 0. Sitä ei laiteta, vaan pudotetaan tuolta 7 alas. Ja meille tulee lasku 7 jaettuna 3. 3 menee 7. 2 kertaa. Kerrotaan 2 kertaa 3 on 6. Vähennetään. Ja vähennyslaskusta tulee 1. Sittenpä huomataankin, että meillä on täällä 1 täällä alhaalla ja eikä uusia numeroita voida täältä enää tiputtaa, niin me ollaan päästy jakolaskun loppuun, mutta meillä onkin täällä ei olekaan nollaa. Nyt ei hämäännytä, vaan meidän vastaus on täällä 42. Ja sitten meillä on täällä alhaalla tuon vähennyslaskun jälkeen, niin tänne jää jakojäännös. Eli mitä jää yli jakolaskun jälkeen. Ja me merkataan se siis 42, ja sitten kirjoitetaan paljonko se jää. Eli jää 1.